Moikka moi! Tänään mä pääsen testaamaan sähäkkää ja jännittävää lajia, nimittäin voimistelua. Mutta tää on siitä haastava, että tässä alkaa tarttee jo vähän venyvyyttä. Täällä meitä odottaa meidän seuraaja Luna. Moi Luna! Moi! Nää liikkeet näytti kyllä ihan supersiisteiltä. Okei, meidän multa odottaa. Mä jännittää ihan sikana. Eiköhän aloiteta? Kuinka kauan sä oot nyt harjoitellut tätä voimistelua oikein? Ehkä 3-vuotiaasta asti. Mistä sä niinku keksit tän idean aloittaa just voimistelun? No kun mä käytiin semmosilla kursseilla mun isin ja mun veljen kanssa ja siellä mä opin kaikki. Eli sit sulla on jäänyt sieltä jotain temppuja ja muistia? Joo. Tää oli pelottavaa! Miten sä uskallat? Hei, mä haluan kokeilla uudestaan. Se sujuu jo helpommin. Tässä tärkeintä on se, että aloittaa ihan rauhassa helpoimmista tempuista. Ja sit kasvattaa pikkuhiljaa, kun omat taidot karttuu, niin sitä vaikeustasoa. Ettei sit vahingossakaan telo itteensä. Okei. Eiks tässä olisi tarkoitus siis saada varpaat otsaa? No, joko ne osuu? Eiks sen pitäisi osua? Jotkut näistä liikkeistä liippaa aika läheltä mun omaa lajia, joten siksi ne saattaa olla mulle vähän helpompia, koska mä harrastan balettia. Niin baletissa jonkin verran kuitenkin venyvyyttä tarvitaan, ja sitten osa näistä tempuista on muuten tanssissa tullut kokeiltua. Mistä sä keksit oikein niitä uusia ideoita sun temppuihin? Et sä oot käynyt siellä kurssilla, sä oot saanut sieltä pari ideaa, mut keksitkö sä ite jotain temppuja? No kun mä osaan eri temppuja ja siis mä keksin niistä niinku erilaisia temppuja. Eli sä ite sovellat uusia juttuja? Joo. Okei, toi on kyllä ihan supermageeta. Me voitais nyt Lunan kanssa näyttää, että miten tää erikoistemppu edistyy sillä tavalla, että se tehdään askel askeleelta. Okei, Luna, sä sanoit, että ensimmäisenä olisi hyvä osata käsillä seisonta niin kuin näillä kyynärpäillä. Eli sitä voi harjoitella ihan vaan tekemällä tollasta. Ja koska tarkoitus on mennä tosta kyynärpäiden yli siltakaatoon, niin sitten siltaa voi opetella. Näytä, mikä on silta. Näin. Eli tää on sit se, mihin me voidaan päätyä ensimmäisenä. Kyynärpäille, siitä mennään yli ja sit voi vielä nousta siltakaatoon, jos haluaa. Tai sit voi vaan pysyä siellä kyynärpäillä. Wuhuu! Se oli hyvä. Onko sulla jotain temppuja? Joo, matoliike. Se on mun bravuuri. Siitä sehän meni jo hyvin. Sitä voi tehdä myös toiseen suuntaan. No millaisia temppuja voisit ihan omassa kodissa sitten kokeilla? Mä seison käsillä niinku seiniin ja sitten temppui kärryn pyöriä roiku mun renkaissa. Onks sulla omat renkaat kotona? Joo, ne on ne kyllä yhteiset. Treenaatko sä sitten usein kotona? Joo. Ennen kuin kokeilee tätä, mitä Luna tässä tekee, niin voi olla ehkä helppoa aloittaa sillä tavalla, että laittaa ensin pelkästään yhden jalan tänne seinään. Jonka jälkeen voisit jaloilla alkaa kiipeämään ylöspäin ja käsillä lähemmäs seinää. Ihan liian lähelle seinää ei kannata tulla, ettei sitten kaadu toiseen suuntaan. Ja sitten loppujen lopuksi voi kokeilla silleen toisinpäin. Haluatko Luna näyttää tänne suuntaan käsillä seisona? Näin, olkaa hyvä. Eli tätä liikettä kun harjoittelee, niin sitten lopulta voi päästä helpommin. Ja sitten jos meinaa kaatua, niin aina kun irrottaa toisen käden, niin kaatuu sinne toiseen suuntaan. Ohoho. Tätä ei kyllä liian pitkään sitten kannata tehdä, koska sitten kun väsyy, niin on hyvä aika ottaa tauko, ettei vahingossa satu mitään. Mulla ei kyllä näitä yhtään näitä tavaroita kotona, että me voitaisiin kehittää joku temppu näillä. Joo, tehdään se. Kokeile tehdä kuperkeikka tästä silleen läpi, että sä teet sen niinku tohon. Se meni helposti. Näillä palloilla ja renkailla ja vaikka millä muilla eri välineillä voi kehitellä oikeastaan mitä vaan. Et mielikuvitus on rajana. Oikeastaan tässä on tarkoitus vaan pitää hauskaa ja se on se tärkein asia. Apua! Hyvä!
oli ihan supersiistiä päästä kokeilemaan tätä sun harrastusta. Se oli nyt tässä tältä erää. Me nähdään ensi jaksossa. Moikka! Moikka!